kannustava ilmapiiri ja tosi hyvä työyhteisö. Pyritään tekemään asiat oikein ja hyvin. Ei kilpailla sillä hinnalla, vaan laadulla. Tosi hyvät etenemismahdollisuudet. Että jos vaan haluaa, niin käytännössä se on vaan itsestä kiinni, että sitten pääsee etenemään. Matala hierarkia, joustava organisaatio ja tukea saa aina kun pyytää. Meillä noudatetaan hyvää turvallisuuskulttuuria ja isossa roolissa on työturvallisuudesta huolehtiminen. Työkaverit on parasta mitä olla voi. Työnantaja luottaa työntekijöihin osaamiseen ja sitä kautta ei valvota jokaista askelta niin sanotusti, vaan luotetaan, että hommat hoituu järkevästi kaikkien kannalta. Täällä on tämmöinen rento ja ystävällinen ilmapiiri. Työturvallisuus kunnossa ja mukavat työkaverit. Olen kyllä tykännyt olla tässä työympäristössä työporukka ja sitten, että tilat on ihan huippuluokkaa. Ei ole ihan sellaista samanlaista se työ, vaikka samaa työtä tehdään, että sellainen vaihtelu on aivan mukavaa. Toimitaan vastuullisesti ja myös henkilöstöä kuunnellen. Me ollaan aidosti kotimainen nyt ja tulevaisuudessa ja yrityksen juuret on aika syvällä isänmaassa.